Joo, mun nimeni on Juha Herranen ja mä tuun Turunmaan perinveneyhdistyksestä. Käytän nyt seuraavan puoli tuntia, en niinkään veneen esittelyyn ihan pohjaa myöden sen takia, että tämän kevään aikana teillä on mahdollisuus tutustua useampaan suurbohtiin ja mä en aio tyhjentää pajatsoa nyt sitten ensimmäisellä kerralla. Eli meistä varmaan jokainen esiintyjä puhuu suurbohtista jostakin tietystä vinkkelistä ja mun vinkkeli on tämmöinen. Tässä on perinnevinkkeli siinä mielessä, että nämä perinneveneet, joilla me halutaan ymmärtää saariston käyttöveneitä. Siis perinneveneitä siinä mielessä saaristossa käytettyjä, työhön ja elämiseen käytettyjä veneitä, niin ne on osa perinteistä Turun historiallista jokimaisemaa. Ja me hahmotetaan tietyssä mielessä sillä tavalla, että Sturbot, Auran yksi anti, on turkulaisille ja turisteille mahdollisuus saada kosketus historiaan semmoiseen vaiheeseen, jota enää ei ole olemassa kuin valokuvissa. Pienenä muistutuksena, tämä on vuodelta 1808, eli ennen Turun paloa, niin Turku oli kukkuloittensa välissä. Eli tuolla yläpuolella ja oikealla, siellä oli Maarianpitäjä ja täällä alapuolella oli Kaarina. Turku oli pieni. Maantieteellisesti, mutta muuten suuri. Aikanaan Ruotsin toiseksi suurin kaupunki ja kansainvälinen kaupunki. Ja miksi? Sen takia, että sillä on joki ja sillä on joen kautta yhteys tuonne saaristoon. Ja sitä tietysti myöskin saaristolaiset käytti hyväkseen. Tässä aluksi muutama historiallinen kuva. Laivathan tuli aikanaan ihan tuohon nykyisen Aukansillan pieleen ja tullit ja muut maksut hoidettiin siinä. Ja jo täällä nyt sitten alkaa näkyä aihio niin kuin sen kaltaisesta perinneveneiden satamasta, jota me ehkä tässä Auran edustajana ajetaan takaa. Perinteisesti saaristolaiset pienimmillä veneillä ja niin kauan kuin ei ollut Aukansiltaa, niin tietysti tuli Pinjalan pylväitä kohdalle. Eli tässä on vielä Tuomiokirkkosilta. Vanhassa mallissa on Pidälän pylväköjä tähän oikealle ja siellä on sitten saariston antimia tarjolla. Saaristolaiset myivät, mutta tietysti myöskin ostivat tavaraa. Se näkyy, että on tiinuja ja saaveja ja ei ole siis silakkamarkkinoilla kuin silakkatynnyreitä enää, mutta markkinat on kuitenkin käynnissä. No sittenkin jos käännetään äsken sieltä Pinjalan pylväköstä katse alavirtaan, niin tässä on Auransilta vanhassa muodossaan, eli sehän paloi siinä joskus vuosisadan 1900-luvun alussa. Kanta tervattiin ja se lähti palaamaan ja niin se tehtiin sitten nykymuotoonsa vanhallisuus puukantinen. Ja päällä nyt sitten on se, mistä me puhumme, kun me puhutaan, että perinneveneet on osa historiallista jokimaisemaa. Silakka markkinoiden aikana niin joki on suorastaan ollut täynnä perinneveneitä. Eihän ne silloin ollut perinneveneitä, ne oli käyttöveneitä. Jokea pitkin päästiin pitkienkin matkojen päästä siihen aikaan nopeasti ja pystyttiin kuljettamaan suuria määriä tavaraa. Tässä on varmaan, tai on vielä, siis 1800-luvun puolelta kuva. Täällä on näkyy, että on ollut märkä keli, koska purjeita tuuletetaan, kuivataan, purjeet on kuivauksessa siellä. Ja se, mikä mun mielestä tässä on mielenkiintoista, että tästä avautuu myöskin Hämeen härkätie. Jos ajatellaan, että tuollainen Sturbot, joka pystyy kuljettamaan 3,5-4 tonnia silakkaa, josta silakkamäärä lähdettäisiin kuljettamaan Hämeen härkätietä kohti Hämeenlinnaa, niin kahden päivän päästä semmoinen hevoskaravaani, mä en tiedä, onko se 6-8 hevosta, niin olisi Koski TLS. Ja kun sen päivän matkaa semmoinen 30 kilometriä. Kahdessa vuorokaudessa Sturbot hyvällä tuulella. Että saattuisi olemaan sopivan suuntainen, se kun ei mene vastaisen ihan mielellään, niin me oltaisiin Tukholmassa. Eli se on se niin kuin veneen suuri merkitys, se kuljettaa suuria lasteja kahden hengen, kolmen hengen miehistöllä. Tarvitsee tietysti yksinkin, mutta kyllä niissä tietysti enemmän ole aina mukaan nopeasti ja ilman sen suurempaa vaivan näköä, paitsi että sitten kun ei tullut tai tuuli vastaan, niin sitten soudettiin ja sitten vaivan näkö oli hyvin konkreettista ja todellista.
todellista. Mä kyllä mieluummin soudan pattia 4 tonnin silakkalastissa, kun vedän semmosia peräkärryjä, missä on 4 tonnia silakkaa. Et kyllä vesi on siinä mielessä tietysti mukava elementti. Nyt ollaan 1900-luvun alkupuolella, silloin Kristiinankatu 1, rakennus jo valmis. Höyrylaivasatama on siirtynyt tähän purjelaivojen tilalle. Ja tässä näkyy myöskin semmoinen jokimaisema, jossa saaristulaisveneet on Laukasillan tyvessä. Ja sitten alkaa mastojen pituus ja määrä kasvaa kohti jokisuuta. Tuossa Kristiinankatu 1 kohdalla oli pitkä halkolaituri, eli siihen tuotiin halkoja. Toki sitten jahdeille ja kaljaaseilla ja vähänpä saaristolaisveneillä sitten kuitenkaan niitä tuotiin. Oliko tämä ensimmäinen silta niin? Ei, siis Tuomiokettisen, jota on ensimmäinen. Oli tähän asti pääsi. Joo. Eli vasta 50-luvulla jossain vaiheessa Martinsilta katkasi pääsen tänne asti. 39. Se 39. Tällä kohdalla on Paavo Nurmenpaksa syntyä, joo, mutta kuinka? Auran silta nykymuodossaan on Vani Turussa, Auran yrittäjä rakennettu. Tuosen mitkotilta on muuttu myöhemmin. Niin se on rakennettu uudestaan tuplaa leveänä. Auran silta alueen. Sen verran pakitan tässä vielä noin, ennen mennäisi tuonne päin. Tämä ei näy kaikkialla, mutta täällä on nyt sitten ensimmäiset tuulivuodit. Eli niitä on jo 2-3 tuosta. Kun me tullaan tuohon 1900-luvun alkuun, kun ei tämä venehistoriakaan ole mikään niinku semmoinen, joka pysähtyisi. Mä en ihan tarkkaan osaa sanoa, milloin tämä on otettu, mutta täällä on sitten jo kuutteja. Skuutteja, eli paljon niin modernimpia veneitä. Suurvuotte näyttäisi olemaan tuolla vähän pidemmällä. Mutta aikamoinen kihinä ja kuhina. Mä en tiedä, miten tuot myytiin tuolta takarivistä. Markkinat oli tietysti sitä aikaa, milloin oli kuhinaa, mutta kyllähän joka päivä joilla liikuttiin. Jos oli... Suurataan tuota lumea. Joo, täällä on ensi lumi lähtenyt, eli siinä on varmaan syksyn viimeisiä kaupunkireissuja. Tuossa vaiheessa oli tietysti syytä olla perunat ja jauhot mukana, jolleenkin silakkamarkkinoilta on luostettu. Ja taas silakkamarkkinoilla, niin silakan lisäksi tietysti oli myyty, jos jotain muutakin myytävää oli ne sitä pähkinöitä tai omenoita tai suolalihaa. Sturbot on määritelty sillä tavalla usein, että se on tämmöisen kalastajatilallisen, eli itsellisen kalastajatilan suurin vene. Tämmöisillä kylämuotoisilla yhteisöillä niin on usein nuottakunta, ja nuottakunnan saattaa olla nuottavene. Mutta sturbooti tyypillisesti on ollut tämmöisen kalastajatilan suurin vene. Ja tässä näyttää nyt sitten olevan pariskunta, jolla on tuomisenaan silakoita. Siellä on ruoka lämpiämässä. Mastoja näyttää olevan 2. Eli näissä ei ole spalkeja ollenkaan, vaan ne on vaan suoraan luettu tuolta piitaa läpi. Ja siellä on mastojalka, eli spriipurje, 2 spriipurjetta, jolla on tultu sitten perillä. Sitten tuo perällä näyttää olevan selvästi isompi sturboot, jossa onkin sitten jo jahtelikin. Ja miksi tultiin? No kyllä se kaupankäynti. Ostettiin, vaihdettiin, myytiin. Näistä tuo edellinen kuva ainakin on silakkamarkkinoilta ja se oli tuossa meidän kulmokasi edellisessä näyttelyssä ja se on kameraita videolusti lisäämättämä kuva ja sitten me löydettiin sen vuoden Turun Sanoman kiinni, mikä oli, mä en muista sitä vuotta, koska se kiinni siellä kohdalla. Joo. Joka tapauksessa niin taas Turun Sanoman kirjoitti. Silloin kala on tullut vähän ja silakan hinta on tätä korkeaa. Eikä siinä montaa silakka-astia näyttänyt olemaan. Tästä kaupankäynnistä oikeastaan sen enempää. Joskus oli parempia vuosia. Silloin kun ei ollut vielä jääkaappeja käytössä, niin kaupungissakin se oli suolattu tai kuivattu liha tai kala, jolla niin päästiin talven yli siltä osin, kun oltiin liha ja kalan varassa. Ja ne saatiin sitten tietysti tuot saaristosta.
Kun oltiin kaupungissa, niin tämmöinen Sturmbadhan oli vierasympäristössä. Se löytyi kylän laiturista tai valtamasta, se saattoi olla nuottahommissa. Eli täällä näkyy tuommoiset paksut, päästään paksut ainoat, paksut sen takia, että pitkä aina oli kevyempi soutaa. Ja sieltä löytyy nuottakelat ja nuotat ja monennäköistä tavaraa. Eli nuottaveto on ollut tällä nuottaveneellä nyt lähdössä. Karjaa kuljetettiin saaresta toiseen, joko työn perässä tai laiduntamaan hevosia, lehmiä, lampaita. Tai sitten käytiin kuljettamassa rehua, haettiin lehdeksiä tai kuljetettiin heinää. Eli ne oli käytössä ympäri vuoden. Turkulaiset näki markkinapäivinä tai silloin, kun oli asiaa sitten kaupunkiin muuten. Ja saariston käyttövene rakennettiin saaristossa. Sturmbadhan, sehän perustut semmoisen esikuvan, jonka valmistumisvuosi tiedetään. Se on valmistunut 1921. Tekijäkin tiedetään, eli Erik Rosenberg Hootshärissä. Itse asiassa siellä semmoisessa Söder-nimessä, nimisessä saaressa. Hän teki niitä sitten siinä vuosisadan vaihteessa veneitä. Hän oli sillä tavalla poikkeuksellinen veistäjä tai uuden puolen veistäjä. Hän oli kotonaan, kotipihassaan. Hänellä oli aluksi Nottössä ja sitten myöhemmin Söderössä oma pihapiiri, jossa hän ulkosalla veisti. Hänen veistämönsä muodosti tämmöinen kirstu, arkku, missä hän oli työkalu, ja sitten se piha. Ja siinä syntyi veneitä, ja hänen pojanpoika sanoi, että isossa hän joskus sanoi, että hän lakkaisi laskemasta siinä vaiheessa, kun hän oli tehnyt 400 venyttä. Tuolla oli tuhansia perhekuntia saaristossa, ja veneitä tarvittiin, ja niitä tehtiin. Perinteisveneet on tehty hyvin jykevästi, hyvin leveistä laudoista ja siihen on historiallisia syitä. Tuolla vasemmanpuolimaisessa kuvassa näytetään se, miten 1700-luvulta asti tuonne 1800-luvun loppupuolelle laudat saatiin tukista irti. Eli saattiin miesvoimin justerilla. Viikon verran kun jystettiin, veneen laudat oli sitten olemassa. Ja ne veneen laudat oli todella, todella leveitä. Erik Rosenberg 1900-luvun puolella, ja itse asiassa jo vähän aikaisemminkin on mahdollista, niin hän atusta tai hakkeenpäästä tai muusta höyrysahasta, joita silloin jo oli tuolla saaristossa, niin hän sahautti siellä. Siellä oli riittävän järeet ja isot raamit. Raamissahan pitää olla kitaa todella paljon, että tämmöiset leveät laudat saadaan sahattua. Niin hän sahautti siellä. Mutta tässä on näitä pihanpiiriä, eikö niin Harro, tämä on Strandfeldin vene, eikö tämä ole semmoinen kuva eli Strandfeldissa me kuullaan varmaan vielä, koska useimmat Sturmbadhit, jotka Ahvenanmaalla on tehty, niin ne noudattaa tämmöistä Strandfeldin vähän niin kuin malliltaan vanhempaa tai perinteisempää 1800-luvun puolella olevaa siinä, kun tämä Sturmbadhaura, siinä on jotakin jo 1900-luvulta, ihan ollaan silloin Sturmbadhien viimeisiä aikoja. Niin. Eli tämmöistä historiaa, niin kun me koitetaan tehdä näkyväksi Sturmbadhauralla. Nyt mä ajattelen, että mä kerron hiukan, en niinkään mene rakentamisten yksityiskohtien osalta kovin tarkkaan, mutta siitä, että miten, kun joskus käy sillä tavalla, että on semmoinen joutilasjoukko miehiä, jotka jonkun kupin ympärillä, niin saa kaiken näköistä päänsä. Ja kävi niin sitten tuossa 2000-luvun taitteessa, että muutama ukko täällä Turussa sai päänsä tehdä vene. Alun perin kai oli vähän puhetta tehdä kirkkoveneen. Se on hyvä, että voidaan porukalla soutaa, mutta ainut siinä vaiheessa mukana ollut venerakennustaitoinen ihminen, eli Jarmo Rosenberg, sanoi, että eihän mitään kirkkovenettä rupea tekemään. Jos tehdään verkkovene tai Sturmbadh, niin sitä lähdetään mukaan. Ja niihin aikoihin sitten on perustettu Turumaan perinneveneyhdistys. Ja mulla on vähän sellainen käsitys, että moni sen aikainen jäsen ei juurikaan tiennyt, mikä Sturmbadh on. Ymmärsi kyllä, että helmetin nätti, ainakin kuvassa. Sturmbadh ei kauheasti liikkunut näillä kulmin, eli harva oli varmaan nähnyt nuoruudessaan tai nyt uudisrakennuksia. Harro oli siinä kovasti apuna sen mielessä, että koko akademin arkistosta löytyi
piirustukset 21 valmistuneeseen Sturbottiin. Ilman piirustuksia ainakaan niin kuin maalikko ei pysty kuvan perusteella saamaan mitään aikaiseksi. Ja nyt tietysti iso kysymys meillä silloin aikanaan oli se, että saadaanko me mitään aikaiseksi. Onko meillä niin kuin tarvittava osaaminen? Ja mä luulen, että siinä oli kahdenlaista ilmaa. Osa porukasta oli ihan varma siitä, että kaikki on mahdollista, vaikka ei tiedäkään välttämättä, että mitä ollaan tarkkaan ottaen tekemässä. Ja sitten oli epäileviä tuomoita, joihin kun mä tulin siinä kohtaa mukaan, niin me käytiin Ahvenanmaalla katsomassa, kun Petter Weberi teki isälleen Sturbot Framtideniä, eli Vempelbottia, ja me tultiin sieltä takaisin, niin mä kirjoitin silloiselle puheenjohtajalle, arvopuheenjohtajalle, kahden sivun tämmöisen selostuksen siitä, että mä en usko, että tämä porukka ikinä saa aikaiseksi venettä, tai jos saa, niin sen rakentaminen tulee kestämään ainakin 5 vuotta. Se oli varmaan niin kuin huonosti kirjoitettu, koska mä pahoitin lukijoiden vastaanottajien mieleen siinä, että ensinnäkin tarkoitus oli seilata seuraavana kesänä, eikä 5 vuoden päästä. Ja siihen oli kuitenkin haalittu monenlaisia niin kuin kädentaitajia. Ja siinä tietysti asianomaiset olivat oikeassa. Todellisuudessa kävi niin, että siihen meni 7 vuotta ja tunteja ehkä noin 7000, kun mä jotenkin arvasin, että 8000 voisi mennä. Mutta onneksi mä olin väärässä. Se oli mahdollista. Ja olin myöskin niin kuin itse valmis lähteä siihen mukaan, että samaan aikaan kun mä mietin, että riittääkö meillä niin kuin sitkeyttä siihen, ja riittääkö meillä sitten, että ennen kaikkea opetella kaikki se, mitä pitää opetella, niin me sitten lähdettiin liikenteeseen. Ennen kuin oikeastaan varmaan tiedettiin, mitä oltiin tekemässä, niin tukit oli sahattu, eli vannesahan kanssa, niin järeistä tukeista oli sipastu vähän niin kuin juustohöylällä, niin iso kasa lautoja. Ja oltiin käytössä siellä Ahvenanmaalla. Musta tuntuu, että mun kuvat oli ihan erilaisia kuin kenenkään mun kuvat, koska mä otin kuvia laudan jatkoksista ja kaarien upotuksista ja monennäköisestä muusta. Ja tämä mun tarina tässä, niin tämä on siis sillä tavalla hyvin henkilökohtainen, koska tässä meidän rakennusprojektissa niin mun rooliksi muotoutui niin kuin tämän tyyppisen tiedon kerääminen ja sen välittäminen. Ja varmasti siitä tykkäsin. Mutta eihän meistä Roomaksen veljeksi silloisista osanottajista, niin Roomaksen veljeksi lukuun ottamatta kukaan ollut tehnyt menettä. Me oltiin kyllä niin kuin puljattu niiden kanssa ja mullakin oli semmoinen puuviskari, mitä mä olin kunnostanut, mutta en mä mikään veneenrakentaja ollut. Mä olinkin lukenut sen, mitä mä suomeksi ja ruotsiksi olin saanut käsiini, mutta mä olin kirjan oppinut ja se on kaukana käsillä tekemisestä. Siinä alkuvaiheessa, jota päästiin liikkeelle, niin varmaan sitten oli tosi tärkeää, että meillä oli Jarmo, joka veljensä kanssa niin on kasvanut hyylälaskujen seassa. Hän ei ole ammatiltaan veneveistäjä, mutta isänsä oli ja suvussa oli enemmänkin veistäjä. Eli hän tavallaan kyllä sitten siinä kohtaa, kun tiedettiin, mitä pitää tehdä, niin tiesi, että miten se saadaan aikaiseksi. Kerro vielä, mikä ei ole mitään veistänyt. No itse asiassa Roomaksen tai Rustetit, ne oli Pahaniemen veistämössä, mutta he teki myöskin Turun veneveistämölle alihankinta ja sitten veisti vielä omia veneitä. Jarmokin isä niin kuin viime vaiheessa, niin hän teki tuossa mustavellisten kuvalle kujalla, eli Kaskenmäen päällä, niin veneitä, soutoja tullasi veneitä. Ja oliko se Seppo Hienteen isoisä, oliko Pikisaarissa, kun muistan, että jossain vaiheessa oli puhetta, että hän teki siellä jossain yläkerrassa vinttihuoneessa veisteli veneitä ja sitten kun se piti saada ulos, niin siellä odotettiin siellä päätöikkunasta vaan. Siinä oli pitkät pari tukkia sieltä alas viistoon ja sitä pitkin uitettiin sinne sitten maahan. Joo, mutta hankalissa olosuhteissa, nykyään ei varmaan lähdettäisi vinttikamariin tekemään, mutta se oli hyvä säänsuojainen paikka. Niin me lähdettiin sitten tekemään. Meillä on siis kasalautoja, me lähdettiin hakemaan lisää käyriä puita. Me hankittiin höylät ja semmoiset vannesahat, joilla pystyttiin niin kuin todella järeätä tavaraa käsittelemään. Tässä on Keola Stevi niin kuin menossa. Et mikä tavallinen höylä, niin se ei tahdo niin kuin... Nämä oltiin onnekkaita, me siis saatiin
Semmoit, missä oli paljon rautaa pyörimässä. Ja vaikka siihen meni sitten vähän järjempikin puu, niin ne koneet meni päisin. Ja niin me lähdettiin opettelemaan veneenveistoa. No onnekkaasti meille sitten Lausteen suunnasta saatiin ihan sitten jo kurssinkäynnitäkin veneentekijöitä, että saatiin niin kuin sivusta tukea, mutta kyllähän me paljon jouduttiin opettelemaan sitä. Ensin piti tietysti saada piirustuksesta veneen ulos, eli ulos lyöty mallikaaret. Ei me voitu tehdä niin kuin kokeilun veneveistä, että me lähdetään vaan niin kuin, meillä on malli päässä, lähdetään sitten lautakerrallaan tekemään, vaan me tarvittiin mallikaaret vallankin, kun me haluttiin tarkalleen piirustusten mukainen, eli perinteinen olemassa oleva vene aikaisemmin. Eli mittakaavassa suurennettiin nuo piirustukset ja siirrettiin ne mallikaarille ja mallikaaret pantiin tarkalleen paikalle. Ja ensimmäisen kerran me alettiin sitten nähdä, kun keulasteeli ja perälautakin oli paikalla, että minkä näköistä menettä ollaan niin kuin tekemässä. Ja tämä tapahtui Suomessa monitoreissa. Joo, 2003 aloitettiin tuon kokeiluverstaan puolella ja me tehtiin varmaan 3-4 ensimmäistä lautakertaa suurin piirtein niin, että vuosi ja lauta. Ja ehkä läsnäolijoista ja olijoistakin moni on silloin löynyt veto, että toi paatti ei ikinä tule niin kuin pääsemään veteen. Sehän oli tuskaisen hidasta. Me halkes useita lautoja. Me jouduttiin ihan niin kuin opettelemaan se työtapa, opettelemaan materiaali. Mulla on tässä, tämä on meidän yksi nimikyltti, niin tämä on yhden laudan pää. Siis laudat oli niin kuin näin leveitä ja näin paksuja. Näistä me sahattiin sitten vanerimallin perusteella, niin se lauta esiin. Lähdettiin pasuttamaan, ennen kuin me opettiin pasuttamaan riittävästi, että se varmasti oli niin kuin notkea. Kerittiin juoksemaan sisälle, saatiin väännetty paikalleen, sovitettu, höylätty ja sitten taas alusta. Jarmohan oli siinä tarkka, että yhtään lautaa ei laitettu paikalle ennen kuin se varmasti sopii, missä ei niinku oikastu. Mutta niin me opittiin myöskin sitten semmoinen työtapa, että menee ei niinku vuoda, mutta aikaa se vei. Mutta vuosien mittaan, niin tämä on varmaan vähän niin kuin omakotien rakentajalle, että kun on ensimmäisen talon tehnyt, niin toisen tekisi jo paljon nopeammin. Me käytettiin hyvinkin niinku, vaikka meillä oli näitä sähköisiä työkaluja, niin materiaalit oli perinteisiä. Puuterva. Täällä on voilokki, eli tämmöistä luokutettua karvamattoa, mitä me saatiin, laitettiin saumaan. Me tehtiin osa puristimista itse, osittain saatiin sitten tämmöisiä vanhoja puristimia, jotka on aivan ylivertaisia tämmöiseen kierrätanko-versioon verrattuna. Eli Rosenberg teki veneensä kuparinauloina silloin 1900-luvun alussa ja 1800-luvulla. Että hän aloitti puunauloilla, mutta hyvin nopeasti siirtyi kuparinauloihin. Ja niinpä meidänkin on tehty sitten kuparinauloilla. Paitsi sitten kun mentiin kaarien kiinnityksiin, niin niihin sitten sorvattiin niin lähemmäs 300 katajasta puunaulaa. Niihinkin olisi tietysti voinut rakentaa koneen, mutta meillä oli niin kuin, yksi meidän haastehan oli se, että meitä oli vaihtelevasta, sanotaan nyt 6-12 kerrallaan töissä, niin se vaati myöskin työn johtoa. Et muuten se menee semmoksi potkiskeluksi ja jutusteluksi ja se on yksi niin kuin haaste tämmöisessä porukkatekemisessä. Löytyy joku, joka on valmis ottamaan sen tai pystyy siihen ja ennen kaikkea muut suostuu siihen. Että joku sanoo, että mitä seuraavaksi tehdään. Ja se on erityisen hankala siinä alkuvaiheessa, kun ei oikein tiedetä, miten tehdään tai mitä tehdään, niin vasta haetaan sitä ammattitaitoa ja osaamista. Mistä te saitte voilun? Me saatiin Ahvenanmaan Lahdenperän Jounilta, joka oli ostanut jostakin Hyvinkäältä. Hyvinkäällä oli semmoinen tehdas, joka teki voilokkia junavaunujen eristykseen. Sen takia, että juna kun kalkatti silloin, niin kaikki muut eristeet niin ne meni puruksi. Mutta tämmöinen irtokarvoista huovutettu. Se on lehmän karva. No itse asiassa tämä voilokki, niin tähän tuli myöskin Tiibetistä jotakin härkää. Siinä oli monta erilaista niin kuin eri pituista karvaa, jolla saatiin noin. Ei sitä oli se määrä, mikä tehtaan lopettaisi niin kuin loppu. Saaristossahan ei ollut mitään voilokkiä käytössä, vaan siihen käytettiin se nauta, joka syötiin, kun se oli vanhuuteen kuollut, niin siitä
vuodasta tietysti tehtiin kaikki, mitä naas voi tehdä niistä karvoista. Karvarit. Joo. Se karva tehtiin talteen ja se kalkittiin ja käsiteltiin ja sitten se ripoteltiin ainakin mun ymmärryksen mukaan niin tämmöisen tervanauha siihen liitokseen ja sitten se käsi niin kuin levitettiin siihen sillä huolellisuudessa mitä oli. Meidän kaikki kaaret, joka ainut on käyrästä puusta. Ja tästä on joskus minusta Busse Melberg sanoi sillä, että se, hänen mielestä suhde on semmoinen, että jos tekee lankusta, niin tuon tekee viikossa ammattimies, ja jos tekee niin luonnonväristä, niin menee ainakin 2 kuukautta. Ja meillä, kun meillä oli paljon porukkaa, niin meillä myöskin erikoisuutta. Meillä varmaan taisi olla Seppo, joka teki suurimman osan näistä kaarista. Ja oli syytäkin, koska tämmöinen on lähes luonnonvaarasta, väärästä tämmöisestä ottamaan rungosta puuta pois ja menet sovittamaan, niin sehän ponkasee. Siellä on jännitteitä ja aina kun sanotaan puuta pois, niin se muuttaa muotonsa. Eli sun täytyy alkaa ymmärtää sitä materiaalia, että sä piirrät, mutta et ota suinkaan niin pois, vaan sillä tavalla pois, miten sä arvioit, että se sitten muuttaa muotonsa, kun siitä tulee puutavaraa pois. Ja viimeistään sitten siinä vaiheessa, kun tää päällipinnasta se vedetään niin kuin säännöllisen muotoon, niin taas silloin se haluu mennä siihen jonkin luontevaan asentoonsa. Samahan meillä oli noiden lautojen kanssa, kun me ei käytetty niin kuin vanhemmissa turbooteissa, tai useimmissa on ne vaikeimmat kohdat, missä hyvin lyhyen matkalla niin lauta tekee niin kuin tämmöisen lähes 90 asteen käännöksen. Nehän tehtiin veistämällä isosta pöllistä, puhutaan karmivintoista tai kinungeista. Me on tehty ne pasuttamalla. Ja se osoittautui niin kuin huomattavaa haastavaksi. Se onnistui, mutta vasta sen jälkeen, kun me oltiin täällä sitten tumpuloitu tämän ensimmäisen ja toisen ja kolmannen laudan kasossa, me harjoiteltiin se, että miten lauta, joka siis on näin, niin keskilaivassa on lähes vaakasuorassa ja kääntyy näin. Ja tarvittiin sandboardit tehdä molemmat yksimittaisena, joka tietysti on ihan hullua. Muutenhan tuo on tehty sillä tavalla, että 2-3 laudasta on yksi lautakerta per puoli ja niissä on lappuliitokset niin kuin ennen vanhankin. Me tehtiin perinteinen peräkajutta, mutta normaali korkeammalla ovella sen takia, että mä edustan meidän nuorempaa päätä ja mäkin olen aika köntyisen. Me tiedettiin, että meistä ei kukaan nuoru, eli me ei taituta niin kuin kovin pienestä luukusta sisään. Ihan mukavuutta ajatellen tehtiin kajutan luukku vähän isommaksi sen takia, tässä ei ole semmoista poikkipalkkia niin kuin perinteisesti kuuluisi olla, jonka varassa tämä etuseinä itse asiassa tulisi olla. Ei vaikuta ulkonäköä muuta kuin joidenkin asiaa ymmärtävien osalta. Purjeita ja köysiä me ei lähdetty itse tekemään, vaikka siihenkin oli jonkunnäköistä intohimoa niin kuin kaikkea muuhun, vaan ne tilattiin Lahdenperän Jounilta. Pyydettiin muutama tarjous ja sillä perustalla ne päätyi sitten Jounille. Materiaalit, jotka istuu ja sopii perinneveneeseen. Ja 7 vuoden jälkeen koitti se hetki, kun meitä oli sitten varmaan niin suurimman osa matkaa olleita, niin 20 todistamassa sitä, kun vene laskettiin vesiin. Ja itse asiassa se oli käynyt niin, että varmaan ne kaikkein niin kuin sinnikkäimmät oli jäljellä. Että semmoiset, me oli toki joitakin jotka ajatteli, että kovasti purehditaankin veneellä, mutta itse asiassa oli niin, että suurimmalla osalla siitä porukasta, joka oli siinä vaiheessa jäljellä, niin oli oma mökki tai asuntovaunu tai auto ja veneitä ja osalla oma kotitalo. Eli tämä ei niin kuin meillä ajatuksessa ehkä ollut kuitenkaan se, että mennään kesät pitkät. Onneksi löytyi niitäkin, niin vene liikkuu. Meidän ajatus on se, että silloin kun vene liikkuu, niin se on niin kuin oikeassa käytössä. Henkilökohtaisesti varmaan, jos mä puhun jää itsestäni, niin tää on mulle niin kuin se isoin juttu. Eli aikanaan Naantalin purjehduksessa, niin asianomainen toimikunta oli sitä mieltä, että tämä edustaa niin kuin jollakin tyylikkäällä tavalla oma niin kuin tyyppinsä aikakauttansa. Ja muistan, että siinä kohtaa oli tunteet pinnassa. Se oli mulle henkilökohtaisesti kovin tärkeää. Se on muutama kuva nyt vielä sitten aurasta. Auralla on kotisivut, eli perinnemene.com.
josta löytyy lisätietoa. Meidät löytää myöskin Facebookista. Jolle ei ole Facebookista, niin sieltä perinnevene.comista niin pystyy lukemaan meidän Facebookia. Facebookiin ei tarvitse niin kuin liittyä sen takia, että pääsee seuraamaan meidän touhuja. Ja sen lisäksi, kun meidän yhdistyksen tehtävä on ylläpitää tämmöiseen perinteiseen talonpoikaiseen purehdukseen ja venentekoon ja niiden käyttöön liittyvää asiaa, niin me ollaan myöskin tuonne logipalveluun sitten kirjoitettu erilaisista asioista. Eli siellä on vähän voimallista tilavuusmitoista ja karjan, miten venet ja karjanhoito liittyy toisiinsa. Miten ruokaa säilytettiin, koska hapattaminen ja suolaminen ja muut tämmöiset säilytystavat oli kesken edellytys sille, että saaristus voitiin ruokkia kaupunkilaisia. Siellä on sillitynnyrin tai slakkatynnyrin tekemisestä ja niin edelleen. Sen lisäksi me ollaan mukana erilaisissa tapahtumissa. Silloin kun vaan jotakin mielenkiintoista on ja meillä on siihen mahdollisuus lähteä porukalla mukaan, niin lähdetään mukaan. 32 minuuttia, aika hyvin näköjään, kun mulla puoli tuntia on aikaa, niin... Olisiko tässä noin parille kysymykselle, jos niin tonnin aikaa, ja sitten Ilkka ja... Ensin. Mahtava kuva, Jari, sitä vanhasta Turusta. Sormet syhyys, kun semmosia veneisiin pääsisikin, mutta ne on 60-luvulla varmaan viimeistään. Viimeistään, joo. Kyllähän tää on ollut ihan veitsen terällä, että ilman nyt saaristolaisille kilpailuja ja jolle ahvenanmaalaiset hurjat olis aikanaan niin innostunut tekemään uusia, niin olisiko niitä? Se oli katoamassa. Tää on ollut todella veitsen terällä, että meillä olisi vaan kuvia. Ole hyvä. No kiitos. Siellä oli iso kurja. Miten te ratkaisitte sen painolastiasian? Et sä puhunut mitään? En mä puhunut. Niin kuin sanottu, ne voi... Mähän puhuisin vaikka 3 iltaa. Tässä on kaiken kaikkiaan niin purjetta sillä tavalla, että kun meillä on siellä hissin vastapainoja, siis ihan rautaa, mitkä on sitten pulverimaalattu, mitä ei ole lyijyä. Sitä on jonkun verran siellä karneerauksen alla, sitä on 600 kiloa ja sitten meillä on painava kone. Mutta sitä huolimatta, niin tämä on tämmöinen niin tyhjä painos niin suhteessa purjen määrään, niin tämä on sama kuin kilpajollissa. Tämä tarkoittaa sitä, että jos tulee tuulenpuuska, niin tämä kiihtyy tosi nopeasti, mutta kun se tuuli loppuu, niin tämä myöskin pysähtyy saman tien. Tässä ei ole niin kuin semmoista lomamassaa. Se tuli vissiin Naantalissa viime kesänä todistettu, että sitä liike-energiaa ei niin kuin käännöksessä, jos se loppuu kesken, niin se vauhti loppuu kesken. Tämä vakavuus perustuu täysin niin kuin muotoon. Ja itse asiassa semmoiset niin sanotut capsize-kertoimet, kun lasketaan, että mikä on tämmöinen kaatumiskerro, niin tämä hämmästyttävän vakaa. Siis kun tulee kovaakin puuska, niin tämä kohta on ensimmäinen, joka periaatteessa voisi hörpätä. Mutta silloin yleensä lähtee tuulipurjesta. Vaikka sellainen puuska tulee, niin vaikka tämä näyttää korkealta tämä riki, topeahan ei yleensä ole, niin tämä tarkkaa täältä ylhäältä niin veto, ja sitten se lähtee oikaisemaan itseänsä. Ennen vanhaahan siellä oli joko niin kuin kanneerauksen päällä kiviä, jos mentiin tyhjänä, tai sitten oli sitä lastia. Se lasti oli se vastapaino. Et me mennään aina liian keveellä. Ja kevyellä tuulella, ja ennen kaikkea, jos on kova tuuli, niin vastakäännös voi olla tosi haastavaa. Meillä ei niin kuin sitä vauhtia tahdo niin kuin riittää. Vastaanlaava taulut pysäyttää sen vauhdin, ja sitten kun tässä on 7 metriä köliä, siinä ei ole eväköli, vaan pitkä köli, ja sitten kun sitä kääntää 1,5 metriä pinnaa, joka on 3 metriä pitkä, niin peräisin kääntyy tämän verran. Ja vaikka on sellainen ongelma, että on liian pieni peräisin. No itse asiassa, mä haluan sun kanssa eri mieltä tässä. Mä uskoisin tämän, jos meillä olisi purjeiden kanssa balanssiongelma. Mä uskon, että se enemmän, tietysti mä nyt en puhu niin kuin, että mä olisin kauhean monella seilannut. Meillä on nimittäin vielä niin, että meidän on, ei ole etuseudesta akseloitu, vaan se on viety tänne taaksepäin. Eli kun sitä kääntää, niin se todetus haukkaa sieltä kölin ohi vettä. Mutta sekään ei niin kuin riitä. Se on siis tämmöinen kevennetty peräisin. Mun mielestä peräisin jarruttaa käännöksessä, mitä
yhtään olentoa. Joo, ja se voi käynnössä olla. Se johtuu, että on yhtään sitten, että siinä on myös niin iso kolo sitä potkuria varten, kun siinä ei muistettu ehkä ottaa perästeeriin sitä potkuria koloa. Niin siellä ei ole yhtään potkurikolosteerissa. Me ollaan siitä tyytyväisiä, että meidän budjettibalanssi niin tällä niin meidän ei tarvitse oikeastaan keskiasennossa koskaan siirtää peräsintä, vaikka olisi kummonen keli. Se budjetti ja sitten se vedenalainen niin geometria, niin se on tosi onnistunut. Tarkoitat varmaan luovella. Ja siis millään tuulella. Helsingissäkin. Joo. 14 metrin asti, sen koemassa ei ole ollut. Onko se hörpänyt koskaan? Ei. Mutta pari kertaa niin mä oon pelästynyt. Et siellä, me on tehty tänne niinku soutamisvarten kolot, niin kyllä siellä on niinku, sit sä sit jo niinku tällä tavalla käden kastettu. Mehän ei tiedetä. Kyllä tämmöisen nurin saa tietenkin. Sopivat olosuhteet ja hölmöily tai huono tuuri. Mut se antaa aika paljon anteeksi. Siinä on aina siis vakioisesti tuo varalaita. Meillä on tämä vakioisesti. Alkuperäisessä esikuvissa tämä on ollut irrotettava. No. Kiitoksia Juha. Oli hieno esitelmä. Ja mä pistän tämän korvan kautta sun puhelin, se on joku muukin kysy. Ennätäks tulemaan. Nämä Aurajoki-kuvat tuosta alusti. Mun täytyy edellisesti sanoa, kun mä oon 79 tehnyt Turku 750 vuotta juhlanäyttelyä ja sen jälkeen kaalannut ammattinin puolesta Turku-kuvia, niin kaikki noita mä enää koskaan en näe.